kello on 6.50 aamulla, kun mä tuun joka aamu boksille. Ja näin alkaa mun perusarki. Moi, mun nimi on Laura. Mä oon 25-vuotias urheilija, yrittäjä ja valmentaja Lahdesta. Jos mä saisin tehdä ihan mitä tahansa, mä tekisin just sitä, mitä mä tällä hetkellä teen. Mun elämä rakentuu mun intohimon ympärille, mun oma urheiluura, yrittäminen ja CrossFit-salin omistaminen. Mä asun kahdessa kaupungissa, Lahdessa ja Espoossa. Elämä on välillä aikamoista tasapainottelua niiden välillä. Onneksi mulla on kuitenkin ympärillä ihan sairaan siistejä tyyppejä. Mulla on mun valmentaja, mun poikaystävä, mun työkaverit, mun ystävät, mun perhe. Ja sit toisaalta mä tykkään välillä myös ihan olla vaan yksin. Välillä mä kyllä mietin, että Netflixiä voisi ehkä katsoa sitä, että makaa sohvalla. Mutta menehän se näinkin. Ja sinä, joka eksyt mun kanavalle, tervetuloa seuraamaan tätä kaikkea hulluutta, mitä mä myös kutsun mun arjeksi. Muista tykätä videosta ja subata mun kanava ja nähdään seuraavalla videolla.